Inkeri on kaunis naisten nimi. Enpäs onko Inkeri tuttu maan nimenä? No, ei ollenkaan. Ja silti sellainen maa, eli Inkirin maa, on olemassa. Kahtataan yhdessä. Inkeri sijaitsi Suomen vanhan rajan kakkoispuolella. Alkuperäistä siellä asutti ortodoksiset inkeroiset ja vatjalaiset. Vuonna 1617 Inkeri kuului Ruotsin. Ortodoksisia Itämeren suomalaisia jätetti kotimaalta ruotsalaisten luteranistamispolitiikan johdosta ja sodan vaikutuksien takia. Näin alkanut suuri suomalaismuutto niin sanotusti tyhjälle muualle 1610-luvulla. Ensimmäisenä saapuvat karjalaiset länsikannakselta, erityisesti Äyrepäästä, josta heidät kutsuttiin nimellä äyremöisiä. Toinen, laajempi muuttoaalto koostui seikkeilevistä savolaisista. Inkerissä savolaiset tunnettiin nimellä savakot. Savakkien ja äyremöisen väliset kulttuurierot ovat merkittäviä, mutta heitä yhdisti luterilaisuus inkeriläisenä. Ja molemmat heimot oltiin Itä-Suomesta päin. Näinkin inkeriläisten kanssa on Itä-Suomen kulttuurikontekstissa. Lepuska on meillä tuttu ja syötäväksi kelpaava kotona. No enpäs onko inkeriläisiä osa suomalaista kansaa vai erillinen kansa kuten karjalaiset vai keitä myö ylipäätään ollaan? No tästä emme vielä päättää valitettavasti, vaikka me olisi pitänyt tehdä siitä jo. Sama ongelma koski inkerin kieltä tai inkerin murretta, jota pidetään osana kakkoismurteiden ryhmää, vaikka inkeriä puhutaan eri tavalla ja sanasto on muuttunut vuosisatojen ajan. Monia sanoja on lainattu inkeroisten kielestä ja Venäjästä. 1900-luvulla bolshevikit karkoittivat monia inkerilaisia kotimaastaan, ja esi-isämme pakotettiin muuttamaan Viron ja Itä-Karjalan. Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen monet inkeriläiset palasivat Suomen paluumuuttajina, ja eri arvioiden mukaan Suomessa tällä hetkellä asuu huomaamatta 30 000–70 000 inkeriläistä. Esimerkiksi maamme pääkaupunkin pormestari Saasola on inkeriläinen. No, nykytilanne on se, että monet inkeriläiset pitävät itsestään vain suomalaisena tai venäläisenä. No, kuulepas hyvät tytöt ja pojat. Juokkat saa juo, laulakalailoi ja röntyskoi. Ja niin säilyttää meidän kulttuuri.